Rakkaat henkilöstöresurssit ja muut kuluerät. Vuodenvaihde antaa meille mahdollisuuden pysähtyä miettimään, miten paljon organisaatiossamme on kehitettävää. Haluan ensiksi kiittää teitä kaikkia sitoutumisista, erityisesti niitä, jotka ovat pysyneet hiljaa. Hiljaisuus on hyväksynnän merkki, se kertoo luottamuksesta. Nähtävästi palautettakin osataan antaa, mutta vain median klikkiotsikoiden kautta. Etenkin etätyölinjauksemme ovat päässeet otsikoihin. Etätyön rajaamiselle on hyvät perustelut. Tutkitusti etätyö heikentää innovatiivisuutta, jota kipeästi tarvitsemme tekoälyn aikakaudella. Asuinpaikka pitää valita sillä perusteella, että pystyy töissä innovoimaan. Emme voi ennalta tietää, millaisia tekoälyinnovaatioita meille kehittää 300 kilometriä Inarista Rovaniemen toimistolle matkaava asiakaspalvelutyöntekijä, joka pääsee yhteisöllistymään ja ristiinpölyttymään muiden työntekijöiden kanssa, vaikka hänen omasta tiimistään kukaan muu ei Rovaniemen toimistolla olisikaan. Etätyölinjauksen taustalla ei ole pyrkimys vähentää henkilöstöä ilman muutosneuvotteluita. Mutta niin kuin on sanottu, tässä työvoimatilanteessa ja tässä taloustilanteessa ei meillä ole nyt mitään erityistä tarvetta pitää ihan viimeisen päälle kiinni omasta henkilöskunnastamme. Tavoitteena on, että väki vähenisi tässä seuraavan 5 vuoden aikana, sillä tekoälyhankkeet tulevat kaksinkertaistamaan henkilöstömme tuottavuuden. Olemme lanseeranneet tekoälynatiivin johtamiskonseptin, jossa minusta tekoälyllä luotu digitaalinen kaksonen osallistuu jatkossa jokaiseen Teams-palaveriin ja arvioi teidän suoriutumistanne. Tämä on tekoälynatiivia osallistuvaa johtamista. Tekoälyni onkin jo laskenut, että 5% teistä on ensi vuonna merkittävässä kehitystarpeessa. Ensi vuonna olemme entistä ketterämpiä. Liikumme nopeammin ja rikomme asioita entistä enemmän. Vauhdissa saattaa mennä ihmisiäkin rikki. Pahat kielet puhuvat, että poltamme ihmiset loppuun ja loppuun palaneet irtisanomme muutosneuvotteluissa. Jokainen sairaspoissaolo tulee firmalle niin kalliiksi, ettei tuollaisessa johtamisessa ole mitään järkeä. Siksi emme toimi niin, vaan vuonna 2026 on jokaisen vastuu varmistaa, ettei itse eikä työkaveri pala loppuun. Kaveria ei jätetä. Tarvitsemme alkavaan vuoteen talvisodan henkeä. Muistakaa levätä työtilanne huomioiden kohtuudella. Haluan toivottaa kaikille onnellista ja merkityksellistä uutta vuotta. Kiitos.